Hyvää päivää! Tänään meillä on haastattelussa järvenpääläinen käärmeöljykauppias Lou Jiiri. Tervetuloa haastatteluun, Lou Jiiri. Kiitos. Sulla on aika erikoinen nimi. Joo, ei nimi miestä pahenna. Ellei mies nimeä. No niin, mutta aloitetaanpa sitten haastattelu jo perinteeksi muodostuneella kysymyksellä. Mikä on lempisananlaskunne? Sen lauluja laulat, kenen leipää syö. Se on ihan hyvä sananlasku ja varmasti kannattaa pitää mielessä. Joo, sitten mitäs mieltä olet koronaviruksesta? Hirvittävän vakava tauti, vittu, menkää piikille! Jahas, vai niin. No entäs sitten, mitäs mieltä olet koronapassista? Ihan salaliitto. Ei pidä paikkansa. Joo, se on, ei kannata uskoa noita kaikkia salaliittoja, ne on, ei, se on ihan järjetöntä. Miten kommentoitte Australian tapahtumia? Ei, en ole Yleltä ainakaan kuullut mitään, eipä ole juuta eikä jaata sanottavaa. Jahas, okei.